Moikka, se on Marko Kuntokompassilta. Terve! Mä käyn tässä videolla läpi vähän semmoista ilmiötä kuin säästöliekki. Kerro vähän, mistä se johtuu, mitä se tarkoittaa ja miten siitä tilanteesta, joka on kohtuullisen ikävä, niin voi päästä myös eroon. Eli näin tiivistetysti säästöliekki tarkoittaa semmoista tilaa, jossa elimistön aineenvaihdunta ei toimi normaalisti. Eli niin sanottu lepokulutus, energiamäärä, joka kuluu makaamalla vuorokaudessa, niin se, missä se parhaimmillaan voisi olla, saattaa olla useita kymmeniä prosentteja alempana. Käytännössä tarkoittaa myös sitä, että se päivittäinen kokonaisenergian kulutus on maltillisempi. Eli vaikka liikuttaisiin, niin se energian kulutus ei ole kovin kummonen. Ja mikä tämän tilan sitten aikaansa, mikä ajaa elimistön tämmöiseen häiriötilaan, että se ei toimi normaalilla tavalla? No siellä on muutamia hyvin usein esille nousevia tekijöitä, taustatekijöitä, joita on itse asiakastyössä huomannut ja mitkä on semmoisia niin sanottua pommin varmoja tapoja saada se säästö päälle ennemmin tai myöhemmin. Yksi on se, että useimmiten henkilö on tämmöinen niin sanottu ikilaihduttaja, jojolaihduttaja, koko ehkä aikuisikää on laihdutettu. Sitten niitä laihdutusyrityksiä, niitä saattaa olla useita erilaisilla, vähän erilaisilla metodeilla. Siellä saattaa olla erittäin niukkaenergisiä diettejä, paleota. Siellä saattaa olla vähähiilihydraattista ketoosia tai jotain vähän niin kuin sekaisin näistä sovellettuna. Ja sitten vielä niukka energiansaanti, eli syödä aivan liian vähän. Ja tähän yhdistetään vielä kohtuullisen iso liikuntamäärä. Ja liikunnassa vielä hikiliikuntaa, jossa käytetään hiilihydraattia polttoaineena. Ja nämä kun pannaan siihen samaan soppaan, niin se on aivan pomminvarma tapa saada se aineenvaihdunta ennemmin tai myöhemmin jumiin. Ja sitten kun se jumissa totaalisesti oikeasti on, niin sehän käytännössä tarkoittaa sitä, että rasvan poltto ei ole mahdollista. Eli tämmöinen syö vähemmän, liiku enemmän ei yksinkertaisesti toimi. Rasva ei pala. Paino on just junnaa siellä, missä se on koko ajan ollut. Lähtee jopa ihan hullukuristi nousemaan, ja vaikka syödään tosi vähän ja liikutaan tosi paljon. Miten tämän säästöliekin oikein sit pystyy purkamaan? Miten siitä voi päästä eroon? Sehän on hemmetin ikävä juttu itse kullekin, jos semmoinen sattuu eteen. Jos sä mietit, että taas kerrataan, miten se oikein syntyy. Eli se, että laihdutetaan. Koko ajan. Ei muuta tehäkään kuin laihdutetaan. Syödään vähän. Energiamäärä on koko ajan alakantissa. Välillä ehkä hörppästään isoja määriä. Vältellään niitä hiilihydraatteja, koska se on muotia. Ja sitten liikutaan vielä päälle kovaa, kuluttavaa, korkeatehosta liikkumista. No kääntäen. Lähdetään purkaa niin. Liikunta, pannaan se tasapainoon. Sopivasti semmoista liikuntaa, joka stimuloi aineenvaihduntaa, voimaharjoittelua, fiksulla, palautumispää tapahtuvalla lähestymistavalla, arkiliikuntaa, aktiivista arkea, liikkeelläoloa, askeleita ja ehkä kenties maltillisesti semmoista matalatehosta aerobista siihen mukaan. Mutta ehdottomasti palautumispää edellä vähän ekstra korostaen vielä versus normaali tilanne. Ja sitten siellä ruokailupuolella. Gameplani tehdään niin, että laaditaan pelisuunnitelma, että miten sitä energiamäärää lähdetään asteittain nostamaan. Ei tehdä sitä mitenkään niin kuin humps yhtäkkiä, 1000 kaloria lisää, vaan pikkuhiljaa. Seurataan ympärysmittoja, vaakaa, yleisiä vasteita, kylläisyyttä, vireystasoa, vatsan toimintaa. Annetaan aikaa elimistölle adaptoitua siihen isompaan energiansaantiin. Jos ollaan vältetty niitä hiilareita, niin annetaan myös aikaa adaptoitua siihen erilaiseen makroaineiden suhteeseen. Ja tätä tehdään fiksulla tavalla, laaditaan pitkä suunnitelma ja usein se vaatii asiantuntijatason valmennuksen siihen tueksi ja kenties vielä lääkärin konsultaatio, tätä kautta se säästö lähtee purkaantumaan, mutta se on pitkä prosessi, se ei ole mikään 6 viikon superdietti, vaan
se on pitkäjänteinen kärsivällisyyttä ja tukea, ulkopuolista tukea ja myös sitä omaa mentaalista asennoitumista vaativa prosessi. Mutta mä voin luvata sulle, että se säästö on mahdollista purkaa. Eli jos sä epäilet, että sulla itsellä on säästöliekki, se ei toimi normaalisti, kiloja vaan kertyy, vaikka sä et syö juuri mitään ja sä liikut, niin pistä stoppi sille nykytoiminnalle, tee tilannearvio, kuka sua voisi auttaa, ota yhteyttä siihen henkilöön ja siihen tahoon ja siitä se homma lähtee liikkeelle. Hyvä. Kiitos kun kuuntelit. Palaillaan. Moi.